Dodin, viimeinen kohde Lappi TL:stä ja missäs me nyt ollaankaan? Joo, me ollaan nyt sitten Kirkonkylän keskellä, Kirkonmäellä oikeasti voi sanoa. Ja tää on heti sitten mielenkiintoisia juttuja, mitä tässä itse asiassa me huomattiin nyt semmoisia uusiakin piirteitä, mennäs vähän katsomaan. Eli tässä on jo oleellista, että kirkko on tuolla alempana ja sitten on tää mystinen kellotorni, niin tää on ylempänä. Ja risti on siellä kyllä siellä kirkon katolla, mutta täällä ei ole ristiä tää kellotorni. Eli tää on ei kristitty paikka tää alueella. Että sä yhtäkkiä huomaat, että on se mielenkiintoisen symboliikka. Mennäs katsomaan. Ahaa, nyt tämä paljastui. Kato tää. Katos. Tää onkin nyt kuulis mielenkiintoinen tää systeemi. Mä ihmettelin sitä tappia. Katos täältä päin kattoen, niin sä huomaat, kato. Tää oikeanpuoleinen, tää on ristinpuolikas. Vasemmanpuoleinen on kanssa ollut ristinpuolikas. Joo. Eli mä en tiennyt sit onko se, kato se on eri maailman kristikansat, on tässä illuminaattikolmio, on tuossa alhaalla katkaistu kolmio. Ja täällä alin, missä rahvas kulkee, niin siellä on tää, kun katsotte, että ei ole ristiä, niin tuossa on nyt risti tuossa keskellä ja tosiaan ristinpuolikas täällä oikealla puolella. Ja kyllä täällä oikealla puolella, vasemmalla puolella, niin siellä on todennäköisesti ollut samanlainen ristinpuolikas kanssa. Eli siinä onkin mielenkiintoinen. Siinä on nyt katso tavallaan, niin kuin onko siinä nyt sitten ortodoksikristitty tässä keskellä. Sitten on katolilaisuus katso täällä vasemmalla puolella. Ja onko tämä sitten tämä, tämä on todennäköisesti se katso, mikä islamisoitiin, se oikeanpuolinen entinen ortodoksikristitty alue. Eikä se ole menetetty kristitty, koska se on puolikas enää entisestä. Ja keskellä on sitten ikkunassa tommonen vene vai onko se kuninkaan hattu vai? Niin, tätä nyt katsottiin. Tässä on nyt sitten tätä auktoriteettijärjestys on sitten. Eli tuossa olisi ilmeisesti sitten kuningas, koska se on paljon pienempi portti, eli niitä on vähemmän täytyy olla. Niin on kuningas sitten tuossa. Ja siinä on outo, siinä on joku ihme, huomaa, kato tuonne ympyrä, en tiedä liittyykö se tähän asiaan millään tavalla, mutta siinä on kuitenkin tuossa alla, tuossa risti, joo, ikään kuin viemärin suuka, tuossa kuningas paskoo ristin päälle täällä alhaalla oleva kansalle. Ja sitten kun katsotaan eettipäin, niin sitten on katsotaan räystäs aivan jossakin muuhasväärillä. Ja yllättäen, tuolla ylimpänä on tämä illuminaattikolmio täällä ylhäällä, katsotaan kaiken huippuna, katsotaan. Ja sieltä vaan tulee sitten vaskikellolla ääntä tänne alempaan olevahan maailmanjärjestykseen. Tässä on vahva symboliikka. Joo. Ja, mutta me käydään hakemaan katsomassa ehkä se aurinkokivi. Se on nyt sitten taas tuolla oikealla puolella. Mut nyt on tosiaankin aika mielenkiintoista, että aina tästä löytyy uutta symboliikkaa tässä systeemissä. Tämä on kyllä todella niinku, tämä on kyllä ovella. Ja mä en ymmärrä kuinka, kun tässä on nyt sillä pistetty, että onko tämäkin, kuinka tämä on jätetty, niinku, että onko tämä edes rikki tämä vasemmanpuoleinen risti, kun siitä ei ole enää jäljellä, kun se tappi vaan. Ja tarkoittaa tämä nyt sitä, että katolinen paavi on pelkkä ranku enää alkuperäisessä kristinuskosta. Eli tavallaan tämä oikeanpuoleinen risti on puolitettu, kun islamilaisuus söi sen, niin siellä on vaan kato, jossa Etiopiassa hiukan kristittyjä enää jäljellä. Ja tämä keskimmäinen kuvasta nyt sitten tätä Euroopan kristitty kansa, tai siis tätä suomalaista. Ja tämä vasemmanpuoleinen on ilmeisesti paavin valta. Eli tämä on ilmeisesti niin kuin Konstantinopoli tämä keskellä. Ja tämä vasemmanpuoli on mitään kuin pelkkä tappi jäljellä. Ja se koko se paavivalla kristitty, että sitten ei ole enää jäljellä kuin ikään kuin kuoret. Joo. Vahva symboli. Todella vahva. Ja sitten tähän kuuluu se, että koska tämä on tosiaan Euroopan slossi, ensimmäinen Babylonin ulkopuolinen oleva illuminaatti slossi numero 1, niin se on tietenkin, koska Babyloniassa numero 1, niin täällä ei voi olla kuin 101 tämä lapi, ja se löytyy taas sitä kivestä. Ja se on nyt pistetty tähän aurinkokehään. Tämä on hyvinkin selkeä
koodeksi, mikä tässä on. Tässä on jopa tätä punaista väriäkin hiukan käytetty, mutta tästä näkee tämä kehän, mikä tämä pyörähtää näin. Tämä on aurinkokehrä. Ja sitten tästä alkaa näkymä, niin tässä on ihan 1, 0. Ja tosta vielä 1. Eli tämä on ihan suora. Ja tässäkään ei oikeastaan niinku... Tämä on hakattu. Ja tämä on hakattu tämmöinen. Siis tämä ei ole, näkee, että tämä on hakattu pronssilla. Tämä on niin huonosti hakattu tähän. Tämä ei ole terävä jälki, mutta tämä on silti selvästi erottuva jälki. Eikä tämä on hakattu niin kuin periaatteessa. Hyvin vanha täytyy olla tämäkin. Jos tämä olisi hiukankin modernimpi, kato raudalla tehty tai jotain vastaavaa. Tämä on pronssilla hakattu. Eli se helisevä pronssi, mikä on tuolla katolla, kato, se pronssi kuuluu tähän kulttiin, tähän illuminaattikulttiin hyvin oleellisena. Se on nimenomaan pronssikautinen keksintö. Ja nämä on pronssilla hakattu. Nämä on niin huonoja nämä iskujärjät tässä, mutta ihan selvästi erottuu tämä systeemi. Kyllä siinä ihan selkeä ympyrä on. Oh, ja tämä on aurinkokehrä just, aurinkopyöräksi puhuttiin. Ja tämä on outo, että tästä löytyi hiukan muu punaista, tosta löytyi hiukan punaista, eli näitä on käytetty tässä merkkaamassa, tosakin nekin hiukan punaista. Eli tämä on merkattu myöskin. Eli aina joku rituaali, niin tätä on käyty elvyttämässä tätä merkkiä. Eli tätä käydään palvomassa tai niin kuin ikään kuin pitämässä jotakin menoja tässä systeemissä. Mä joskus katselin, että onko tässä niin kuin hiukkakaan mitään muuta, mutta tämä on täysin... Se voi olla muuten, kato kun tuolla oli se, niin se voi olla myöskin joku tämmöinen kruununkuva täällä, mutta ei, tästä ei kyllä mun mielestä löydy mitään semmoista selkeää vihjettä siinä. Mutta tämä on yksi niistä selvemmistä. Ja näitä numerokiviä löytyy kyllä sitten paljon. Niitä löytyy tuolta kellotapulin ympäriltä tuolla mäestä. Sitten nyt löytyy sieltä Sammanlahden mäestä joka puolelta, mutta niistä ei puhuta mitään. Ja on haettu näitä merkkejä tästä kalliosta enemmänkin. Ei löydy. Mut nää on tosiaankin. Mut aina löytyy jotakin uutta kohta. Mä en ole aikaisemmin tajunnut tuota symboliikkaa, mikä on tosiaan noissa kolmessa ovessa tuossa. Ja siinäkin on taas se kolminaisuus, katossa. Se on koko ajan se 6 ja ne kaikki ne 9 ja ne numerologiikka, kato mitä. Koko ajan puhutaan illuminaatia näistä numero-okkultismista. Jaha, Arto, siinä nyt ollaan tehty 4 videoa ja loppukaneetti vielä. Joo, kyllä tämä on mielenkiintoista, että tämmöistä historiaa meiltä löytyy. Ja niin kuin sanoit, että vuosien aikana niin mä en ole yhtään viranomaista ennen museovirastoa, ennenkään lehtimiestä saanut kuvaamaan eikä pistämään näitä. Tätä on vaan tätä taltiointia tehty tällä niin kuin sanotaan ikään kuin amatööripohjalla. Ja tämä on uskomatonta, että Suomen merkittävin 700 vuoden jakso on niin kuin jätetty kokonaan. Historian kirjasta pois. Ja se on täysin vaiettu salaisuus. Ja jos ei kansa tiedä historiansa, niin sen on vaikea varautua tulevaisuuteen. Kyllä. Ja kyllä siinä jotakin peitetään tällä systeemillä, koska nämä on kiistä. Ai sitä sanotaan, näytä jotakin konkreettista käsinkosketeltavaa. Niin me näytätte ollenkaan taas kerran, että tätä on tätä konkreettista käsinkosketeltavaa. Ei nämä ole mitään sanantoja, vaan nämä perustuu just nimenomaan olemassa olevasta luonnosta ja ihmiskäsien jäljistä löytyvistä todisteista. Kyllä. Kiitoksia Arto ja Jeremian kirjasta loput. No niin, sieltä. Joo. Kyllä. Se on morjensta. Ja juu, täytyy toi portti tosta kuvata vielä. Tämmönen loppukuva tähän näin, niin tähän nyt loppuu nämä perjantaipäivä 13 lähetykset. Se on Lappi TL:stä, morjenstaa.